Jerry Ahtola, loppunumerot 6-1. Millainen TPS tänään jäällä nähtiin? No joo, aika ehjä esitys meiltä mun mielestä. Että hyvä 60 ja niitä asioita, mitä ollaan tuolla kopissa sovittu, niin saatiin mun mielestä aika hyvin esille tänään. Ja kyllä se oli näistä meidän tämän kauden peleistä niin selvästi paras ja ehjin peli. Että aika hyvällä liikkeellä mun mielestä tiputettiin toi kaveri pois tuosta jaloista ja saatiin sitä kautta ne maalit. Ja niin kuin sanoin, niin mun mielestä ehjä 60 ja varmaan jäi yleisöllekin ihan hyvä maku meidän ilmeestä. Millainen maku äijällä oli? Hei, ensimmäistä kertaa mustaa TPS-paita päällä kotijäällä ja heti maali. No joo, totta kai. Kyllä se oli hieno hetki siinä. Hiukan olin kassalla, kun kiekko meni maaliin, että miten tuulettaa, mutta ei siinä mitään. Ihan hieno hetki oli. Että kyllä sitä on muutaman kerran tuossa mietitty, että miltä se tuntuu. Ja hyvä, että sen sai nyt jo tähän lähtöön, niin ei se jää sitten tuonne takaraivon kummittelemaan sen enempää. Mutta muutenkin mun mielestä ihan hyvä peli, niin totta kai oli kiva onnistua.